Noi Kimmo, nyt meidän pitäis lähteä sinne puutarhaan niitä sitä paskaa keräämään. Tiedätkö Santeri, mä oon ihan legit. Mä oon niin vitun väsynyt olen täällä töissä. Mä tiedän, että mä niinku voisin tehdä niin paljon enemmän kuin mä... No, Kimmo, sinä tiedät, meillä on meidän vastuumme, joten meidän pitää nyt lähteä. Siis muutenkin mä saan Terolta joka päivä paskaa niskaan, vaikka mä teen ihan hyvää työtä. No, hän maksaa meille. Sitä pitää vain kestää. Kyllä minä tiedän, Kimmo. En minäkään tästä nyt nauti niin paljon. No siis ei se ole se pointti. Kun mä tiedän, että mä voisin tehdä niin helvetisti enemmän. Mun suku on ollut täynnä isoja tekijä. Mitä vittua mä teen? Mä kerään paskaa jossain puistossa. Kyllä minä tiedän, että sinä Kimmo vielä teet joku päivä jotain suurta. Älä huoli, kuomaseni. Parempi olla niin. Mä oikeesti masentaa. No niin Kimmo, muistahan pitää nyt se ryhti suorassa tai se Tero raiskaa sinut. No, pojat, onko sitä tietä tehty täällä? Joo, on tehty, paska kerätty ja aseita tehty, herra. Joo, kyllä. Siinä näyttäisi meidän päivä olevan valmis. Voitaisiinko me lähteä kotiin? En mä vittu teitä jaksa kattoo. Vittu lähtekää vaan. Lähette siis oikeesti. Mä vittu vihaan teitä. Te ootte ihan vittu pellei. Joo, eiköhän toikin oo kuultu niinku vittu 100 kertaa. Mulkku. Mitä sanoit? Sanoin, että olet mulkku. Voimmeko nyt painaa vittuun täältä? Huomenna sitten uudestaan, pojat! Morjesta kaikki. Poika, tervetuloa takaisin. Ruoka on kohta valmista. Mitenkäs sillä töissä meni tänään? Oiko se ihanaa, kun sä saat olla siellä siitäkissä töissä? Siitä mun on oikeesti puhuttava, hyvä, että mä oon vitun nälkäinen, mut siis, Faija, voidaanko minä puhua? Mulla vähän painaa mieltä. Kun siis sähän tiiät, vittu, koko suku on ollut vittu isoja tekee, siis sinä, Jonne, Uolevi, Kale, kaikki on ollut. Sit niinku musta vaan tuntuu, että mä oon niinku paska. Et sinä poika paskaa ole. Ja teet rehtiä työtä, se on mitä miehen pitää tehdä. No joo, mutta siis kun mä oon ihan tosissaan, mä tiedän, että mä pystyisin niin paljon parempaan. Musta mun niinku pidetään niinku, mun ei anneta täyttää mun potentiaalia. Mä tunnen sen, mä tiedän sen. No poika, jos ollaan ihan tosissaan, niin minä tiedän, että sinä pystyt parempaankin. Ja jos olisi minusta kiinni, niin minun mielestä sinä voisit jopa painaa vittuun sieltä siitäkistä. Ihan oikeesti? Kyllä. Kyllähän meidän suvun pitää nyt jatkaa näitä hienoja keksintöjä ja hienoja tekoja ja kaikkea, että minun mielestä se olisi ihan ok, jos sinä lähtisit pois. No, kyllä mä oikeesti haluaisin. Teekö tää näin? Mene huomenna vielä töihin, sano sille sun pomolle, että haista vittu, ja sitten sinä menet tekemään, mitä sinun sydämessä haluaa. Tehdään näin. Kiitiiskö? Ei, kyllä sitä poikaa pitää aina tukea. No niin, mennään sitten syömään. Faijallaan vitummoinen nälkä. Ai, sieltä se iso perse tulee, sua ollaan ooteltu. Ei iso perse, mitä jätkää, varmin nuuteen päivää. No, mulla on sulle heti hommaa ja teille kahdelle. Te menette tonne labraan ja vähän, katsotte, että kaikki on kunnossa ja katsotte vähän, että Mikko on ok. Joo, pomo. Mennään kattoon, että Mikko on ok teidän ylhäisyytenne. Ai, noja sitä pomoa pitää kuttua. Hyvä, se alkaa oppia. Tiedätkö Santeri, että tänään on se päivä. No, mitäs tänään tapahtuu, iso perse? Mä otan loparit. Mä otan vittu ne loparit, mistä mä oon puhunut vaikka kuinka kauan. Niinhän sä sanoit silloin viime kesänäkin. Mutta sä tarvitsit sitä massia niin paljon, että eipä sitä mitään tullut. Joo, mutta kato, kun yksi viisas äijä, eli mun faija eilen vähän antoi mulle neuvoa, elikkä mä olen valmista vitun paikankaan. Mä lähden täyttämään oikeesti mun vitun tarkoituksen. No,
Jätät mut tänne. Saatana. Ei. Olen ylpeä sinusta. Hyvää työtä, ystävä. Mä sanon heti kun me tää niinku Tero tulee vittu uudestaan, mä sanon sille vitut ja painu helvettiin täältä. Kuulostaa suunnitelmalta. No niin, enää muutama minuutti täällä vittu helvetin loukussa. No Kimmo, mikä sä hätänä sä kutsuit? Tiedätkö, mä tulin sanomaan sulle, että mä otan loparit. No etkä ota, koitit vittu viime kesänäkin. Ei mä oon ihan tosissaan nytte. Kuuntelepa nytte. Sinä olet aivan helvetin hirveä pomo. Sun pitäis mennä takas koulupenkille, vittu retardi. Ja minä tulen kuuluisemmaksi kuin tää koko helvetin tehdas. Ymmärrätkö? No, lähepä vaan, mutta muista, että mä en ota sitten takaisin. Ei kiinnosta! Muista vaan, että ihan helvetin hyvä, että ota takas, koska kuka tänne haluu tulla? Sä kohtelet meitä kaikkia kuin paskaa, mä toivon, että sä kuolet. Ai se poika raivo, no, häivätpä täältä. Joo, kyllä! Kyllä tässä on ihan oikeesti potentiaalia. Mä tarvin vaan jonkun, joka kuvaa mulle mainoksen. Ei mulla oo budjettia vittu kenenkään. Hei sinä! Mitä asiaa? Et sä mitenkään vois kuvata mulle nopea yhden mainoksen. Ei täs kestä kauaa. Kyllähän se käy varmaan.